Airsoft on muovikuulapeli, jossa tavoitteena on eliminoida vastustajajoukkue. Eliminointi tapahtuu Airsoft-aseilla, jotka ampuvat 6 mm muovikuulia. Airsoft eroaa monille tutummasta paintballista, eli värikuulapelistä, muutenkin kuin aseiden ammusten puolesta. No, paintball on enemmän sellainen kilpailupeli, että tämä on enemmän sellainen ajanviettoharrastus. Paintballissaan käydään kilpailuja SM-tasolla ja MM-tasollakin, mutta Airsoftissa ei ole mitään tällaista. Että se peli perustuu rehellisyyteen, muovikuula ei jätä mitään jälkeä. Jos saat sen osuman, niin silloin sun pitää vain tunnustaa, että sait osuman ja silloin saat pois pelistä. Paintball jättää sen jäljen, että siitä tietää, että on saanut sen osuman. Airsoftissa yhtenä keskeisenä osana lajia ovat realistiset varusteet. Yksi osa Airsoftia on myös se varusteiden hankkiminen joillekin. Toisia se ei niinkään kiinnosta. Ihan kokonaisia settejä toiseen maailmansotaan, Vietnamin sotaan, Suomen armeijan settejä, mitä tahansa ne voi keräällä, minkälaista settiä haluaa. Jalasjärvi Airsoft ry perustettiin vuonna 2007. Yhdistys on tällä hetkellä yksi Suomen suurimpia Airsoft-yhdistyksiä. Pelaajia kertyy joka lauantai järjestettäviin viikonloppupeleihin muualtakin kuin Jalasjärveltä. Nykyään tullaan pelaamaan ihan Ähtäristä, Alajärveltä, Appajärveltä, Parkanosta, Teuvalta asti tulee pelaajia. 60 pelaajaa käy pelaamassa lauantaisin, vertaa johonkin vuoteen 2005, meitä oli parikymmentä täällä. Jalasjärvellä harrastajien keski-ikä on noin 16 vuotta, mutta harrastajia löytyy monesta eri ikäluokasta. Myös vanhemmat ovat innostuneet. Mä kerran kävin katsomassa täällä, kun täällä oli pelit käynnissä. Katsoin, että hitsin pimpoa, toi voisi olla hauskaa hommaa. Ja sitten mä toin kerran vanhemman pojan tänne ja täällä vanhemmat kaverit sitten sanoi, että tuu säkin pelaamaan. Ensin kehdannut, menin kotiin ja sanoin vaimolle, että kuinka kehtaatko sä myöntää, että mä oon sun mies, jos mä menen poikien kanssa leikkimään tuonne. Sanoin, että kehtaan ja siitä meni muutama minuutti, niin mä olin täällä pelikamat päällä ja sillä tiellä ollut. Aloittaminen ei vaadi suurta investointia. Ainoa pakollinen varuste on asiaan kuuluvat suojalasit. Suojalasit pitää olla oikeanlaiset, hyväksytyt suojalasit. Sellaiset, että ne kestää kuulla. Jos on epäillyt tuot lasit, niin sitten me testataan. Jalasjärvi Airsoft ry tarjoaa mahdollisuuden tutustua lajiin vuokraamalla pelisetin yhdistyksen sivuilta osoitteesta www.jvisoft.net. Se maksaa 10 koko pelipäivä, sisältää aseen, maskin ja hihanauhan, eli sillä pääsee suoraan. Vaikka käppäilisi vaan tänne parkkipaikalle valmiiksi, kunhan on varannut vaan etukäteen sen setin. Airsoft on monipuolinen laji. Syitä sen aloittamiseen löytyy monia. Jos pitää yksi valita, niin se on hyvä kaveriporukka. Sitten heti perässä tulee tämä, että tässä on elämyksiä, jännitystä, liikuntaa. Mutta jos yksi pitää valita, niin se on kaveriporukka. Kyllä kun tuolla päivän metsässä juoksee, niin kyllähän sinne kunto nousi. Siitä on tullut monilta vanhemmilta kiitosta. Pojat on saatu pois tietokoneen äärestä. Viime pelissä olet nauhattomat, että ne talo pyöree. Ja ne jatkoja on viime pelissä, niin siellä keskellä.